Juha Kytö, NPDG:n perustaja, terve. Todella paljon kiitoksia tästä vuodesta 2020. Aivan mahtavaa lopettaa siihen, että tällä meidän kanavalla on se 20 000 tilaajaakin täynnä. Ja siitä kuuluu kaikki kiitos teille. Tämä vuosi oli tosi ihmeellinen. Alkuvuodesta jo päätettiin, että aletaan tekemään isommin näitä videoita. Sitten tuli korona ja sotki niin meidän kisa- ja tapahtumajärjestelyt aika hyvin, mutta samalla myös mediatuotantoa, koska suurin osa kisoista peruttiin. Kuitenkin päästiin kuvaamaan todella montaa isoa tapahtumaa, mukaan lukien SM-kisat, joukkue SM-kisat, pari SM ja tietysti Prodigy Disc Pro Tour. Kaikella tällä on nyt tehty tosi hyvä pohjatyö siihen, että me päästään ensi vuonna tekemään asioita vieläkin paremmin. Suunnitelmissa on nyt resurssoida entistä enemmän tähän mediatuotantoon. Tarkoittaa siis enemmän kameroita, parempia kameroita, lisää kuvaajia, selostajia ja mikä tietenkin parasta, niin enemmän materiaalia sulle katsottavaksi. Ensi vuoden kisojen kuvauskalenteri alkaa myös täyttyä hyvää vauhtia ja siellä onkin jo todella paljon isoja ja mielenkiintoisia kilpailuja, mukaan lukien Eurotouria, Disc Golf Pro Touria, Prodigy Disc Pro Touria sekä SM-kisoja. Eikä tietenkään pidä unohtaa meidän omia tapahtumia meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, joita kuvataan. Eli myös ensi kaudella luvassa todella paljon materiaalia. Mutta nyt siihen, mitä moni on odottanut, bagi-arvonta. Eli arvotaan tämä bagi täynnä kiekkoja meidän yhteistyökumppaneilta, Prodigylta, Latitudelta, Westsidelta, Dynamic Discilta. Siellä on niin meidän omilla stämpeillä, kuten myös on vähän erikoisempia. Esimerkiksi Janne Hirsimäen Kripluk-kiekko suoraan Leadgardin kuvauksista. Seppo Pajun nimmarilla PA1-500-muovilla. Ja tietysti paljon meidän omalla stämpillä olevia kiekkoja. Sen lisäksi bagin mukana tulee tämmönen huppari just sun omalla koolla sekä tämmönen lippis. Suoraan kotiin toimitettuna ihan ilmaisiksi. Arvontaan voit osallistua seuraavasti. Ensin varmistat, että sulla on tää meidän kanava tilauksessa. Sitten kommentoit tähän videoon, mikä oli sun mielestä meidän kanavan paras video tänä vuonna ja mitä odotat eniten ensi kaudelta. Aikaa osallistua on vuoden loppuun saakka ja heti tammikuun alussa me arvotaan ja tehdään arvontavideo saman tien kun ehditään ja julkaistaan se täällä meidän kanavalla. Kiitos paljon, muista osallistua arvontaan. Todella hyvää, rauhallista joulua ja ennen kaikkea turvallista uutta vuotta. Kiitos paljon.